ahdistus kuuluu elämään. Mutta me ihmiset erotaan tosi paljon siinä, että minkälaista ahdistuksen muotoa me oikein koetaan ja, ja millä intensiteetillä me sitä koetaan. Joku on jo lapsesta saakka hyvin erityisherkkä ja asettaa vanhemmalleen aivan erilaisen haasteen, kun taas toinen, joka syntyy viilipyttynä ja levollisin mielin. Eli heti alusta asti lähtee tällaiset vuorovaikutuskuviot ja näistä sitten syntyy erilaisia kehiä, joko positiivisia tai negatiivisia. Tänään me kuitenkin puhutaan ahdistuksesta ilmiönä, sen taustoja, juuria ja sitä, miten ahdistuksen kanssa oppia elämään. Me ollaan saatu mahtavia kysymyksiä, joihin me tullaan yhdessä etsimään vastauksia mun ihanan kollegan, ystävän Anna-Mari Heikkilän kanssa. Anna-Mari on taustaltaan työterveyspsykologi, psykologian tohtori ja psykoterapeutti meillä With Healthissä. Lämpimästi tervetuloa Anna-Mari. Kiitos, ihana tulla. Lähdetäänkö heti liikkeelle oikeastaan siitä, että mikä sua ahdistaa? No aika hevisetti setti lähtee liikkeelle. Mä tiedän. Joo. Mulle tulee ihan ensimmäisenä mieleen, kun mä rupean miettimään sellaista ahdistusta, jota mä koen säännöllisesti, niin se on työhön liittyvää. Mulle tulee se ajatus, kun tulee joku uudenlainen asiakas tai uudenlainen organisaatio, jonka kanssa mä työskentelen, niin se ajatus, että, että, mä en osaa ja mä en tiedä riittävästi ja se on tosi ahdistavaa. Mun ensimmäinen semmoinen ajatus on, että, että nythän mun pitää lukea hirveästi kaikki kirjoja, hankkia uusin tieteellisen, tieteellinen tieto ja siltikin mä en vaan niin ole riittävä, enkä riittävän fiksu, enkä riittävän taitava ja sehän herättää mussa aika moista ahdistusta kun Mä tämmöisten ajatusten ja tuntemusten kanssa sitten töitäni, töitäni teen. Mä tunnistan ihan kehollisesti, mistä Sä puhut, ja mä tunnistan myös sen oman sisäisen kriitikon, mikä lähtee välillä laukalle. Ja mulla on muuten ihan sama, että se on joku sellainen uusi, vähän niin kuin vieras tilanne ja vieras ryhmä, missä Mä en tunne itseäni, ikään kuin Mä en osaa ennakoida sitä tilannetta, ja, ja Mä en tunne, just että Mä OON sen asian päällä. Ja Silloin Hän. Herää helposti just sellaista ahdistusta. Ja mä huomaan, että mulla yleensä ahdistus tuntuu erityisesti just tuollainen suhkot, jonka kanssa voi vielä elää, niin tässä rintakehässä jotenkin salpaa hengitystä ja täällä palleassa. Mullakin se tuntuu rintakehässä, mutta sitten mä huomaan myös sen, että niissä tilanteissa musta tulee tosi helposti ylivireä. Joka mm -hmm. on semmonen, mitä mä kuvaan, että mulla on semmonen mm -hmm. läpätys. Joo. Ja niin, niinä päivinä tai kun mä valmistaudun johonkin, niin yksi tosi iso virhe on juoda sit hirveän iso kuppi kahvia, koska sehän vaan aktivoi mm -hmm. sitä läpätystä ja mm -hmm. sitä semmoista niinku ylivireyttä, mm -hmm. mitä mä niissä tilanteissa rupean kokemaan. Hei, me saatiin tosi paljon kuvauksia siitä, että miten ihmiset kokee ahdistusta. voitaisiin vähän kuvata teille niitä. Etova, oksettava olo ja syke korkea. Mielessä kiertää huolikehä. Kerrassa on tuskainen olo, rintaa puristaa, mm. olo levoton ja itkettää. Tuskaa ilman varsinaista kipua. Se on puristusta rinnassa, niin kamala olo, että se meinaa räjähtää ulos. Lamaannuttavalta. Pakkoajatuksina oudot pelot. Ei pysty keskittymään, vatsasekaisin sekaisin, vaikea hengittää kun rintaa puristaa. Levoton olo, tärinä. Olo on epätodellinen ja rinnassa tuntuu möykky. Kuumia aaltoja niskassa, pahoinvointia, mm -hmm. ruoka ei maistu, sydän hakkaa ja keho on levoton. Mm -hmm. Kuulostaa tosi tutuilta. Niin, mä menisin just sanoa samaa, että, että mä olisin oikeastaan täältä voinut poimia ihan noista, mitä me äsken jaettiin. Mm -hmm. Niin tätä kehollista, tätä läpätystä, levottomuutta ja myös niin kuin ajatuksia. Joo. Et, et sekä fyysisiä tuntemuksia et, ja tunteita ja sit ajatuksia. Joo. Ja, ja just tavallaan niin kuin mietitään ihan sellaista jaottelua, että siellä on se fyysiset puolet, sitten on nämä kognitiiviset ikään kuin tulkinnat ja nämä ajatukset. Ja sitten on ne emotiot ja ne eri tunteet. Ja sitten näissä ei oikeastaan... No, sä puhuitkin jo vähän siitä, että mikä on sitten ne sosiaaliset puolet, että lähtee vetäytyyn tai käy ylivireeksi ja innokkaaksi ja monen Me saatiin myös tosi paljon kaiken näköisiä kuvauksia siitä, että minkälaisissa tilanteissa rupeaa ahdistamaan ja minkä tyyppistä se voi olla se ahdistus. Esimerkiksi joku sanoo, että mä pelkään koko aika sitä, että joku läheinen kuolee, tai koira, tai vanhemmat, tai perhe, tai, tai kärsin yksinolosta, esimerkiksi poikaystävä on poissa reissussa. Ja seuraava sanoo, että mä olen pienestä asti kärsinyt ahdistuksesta liittyen syömiseen ja huonoon oloon ahdistus liikaa, ahdistaa liikaa tämä Venäjän juttu Suomen kanssa. Tulisi vaan maailman lopu, niin ei tarvitsisi kärvistellä asian kanssa. Kuullaan vähän huumoriikin siinä. Jännittäminen eri muodoissaan, esiintymisjännittäminen, sosiaalinen jännittäminen, paniikki, oksentamisen pelko, ilmastoahdistus, sotaahdistus, vaikka mitä. Mm. Niin, you name it. Ahdistushan on siitä, Jotenkin semmoinen tila, että se voi liittyä melkein mihin tahansa. Ja sen takiahan sitä on joskus kauhean vaikea määritellä ja tunnistaakin, että mitä se ahdistus oikeastaan on. Niin kuin näistä esimerkkeistä tuli, että kaikki nämä mahtuu siihen ahdistuksen sateenvarjon alle. Joku kysyikin meiltä, että onko se ahdistusta, jos ei varsinaisesti ole mitään fyysisiä oireita, mutta jotenkin vaan tosi paha olla? Niin. Yksi, mistä saatiin kans kysymyksiä, on se, että mistä johtuu, että toiset ahdistuu herkemmin kuin toiset? Se on minusta hirveän hyvä kysymys ja hirveän kiinnostava. Ja kun mä tuossa kerroin, että mua Mulle ahdistus nousee, kun mä puhun sellaisista asioista, joista mä en tiedä, niin tässähän kauhean hauskasti demonstroituu se, että, että munhan tekisi ensimmäiseksi mieli vastata, että, että mä en ole kyllä mikään geneetikko enkä epigeneetikko, että en mä oikeastaan osaa sanoa. Mutta vähän niin kuin sä tuossa alkupuheenvuorossa sanoitkin, niin Tasan ei käy siinä mielessä onnenlahjat, että ihan jotkut meidän peruspersona ja temperamenttihan on sellainen, joka vaikuttaa. Että jos on esimerkiksi synnynnäisesti hyvin tämmöinen niin kuin reagointiherkkä, mm. nykyään puhutaan, ei puhuta enää neuroottisuudesta persoonallisuuden piirteenä, vaan reagointiherkkyydestä, herkkyydestä, niin se tarkoittaa, että on virittynyt erilaisille ympäristöstä tuleville virikkeille eri tavalla että on niin kuin enemmän niinku semmoinen alertti mitä se olisi niin kuin suomeksi, että, että reagoi herkemmin huomaa mm. jos siellä synnytyssalissa, salissa mm. kun tulee maailmaan niin valojen vaihto äänet kylmyys mm. kylpyyn pääseminen voi olla jollekin mm. kylpyyn mm. joutuminen että tämmöisiä ihan persoonasta ja temperamentista jotka nykyymmärryksen mukaan käsittääkseni tulee niin kuin osittain ihan geeneistä, eikä vain oppimishistorian kautta, niin tietyillä ihmisillä on alttiutta ahdistua enemmän. Ymmärsin myös, että meillä on siellä genetiikassa aika vahva ymmärrys nykyään esimerkiksi siitä, että Masennus ja ahdistus oikeastaan löytyy samoista geeneistä, että niitä ei voi erotella, että tämä tulee tästä geenistä ja seuraava seuraavasta geenistä tai erilaiset ahdistuksen lajit tulee eri tietyistä jutuista, vaan että siellä löytyy tietynlainen herkkyys, joka ahdistuksessa on noin 30 prosenttia. Ja tämä ei tarkoita sitä, että se on yksilön kohdalla oleva riski saada ahdistusta, vaan se on enemmän väestötason riski, jos sulla on perheessä tai suvussa sitä ahdistusherkkyyttä. Ja tähän vaikuttaa sitten valtavan monet eri tekijät, onko siellä traumoja tai onko siellä jotain pitkäaikaista konfliktia tai onko pitkäaikaista stressiä tai minkälainen on esimerkiksi sitten maan rauhan tai sodan tila, että kaikki nämä asiat vaikuttavat. Kun me tullaan, me ollaan saatu paljon kysymyksiä erityisistä ahdistuksen muodoista. Me ei tulla kauheasti puuttumaan näihin erilaisiin oiretason juttuihin, vaan me tullaan enemmänkin puhumaan siitä ahdistuksesta siellä ilmiönä, mitä siellä taustalla on. Et se on vähän joskus tuntuu aika varasta, että minkälaisen ilmenemismuodon se saa toisen kohdalla syömishaasteet, toisen kohdalla perfektionismin, kolmannen kohdalla oksentamisen pelon, neljäs stressaa just kauppakeskuksessa pärjäämistä ja sosiaalista ahdistusta. Niin, ilmenemismuotoja on tosi monenlaisia ja kun sä sanoit, että se on vähän niin kuin sattumaankin, että millä mm -hmm. tavalla se ilmenee, niin tähän tekee mieli kyllä sanoa, että meillä kaikillahan se ilmenee jollakin tavalla, mm -hmm. että kyllähän ahdistus on tunne, joka ihan varmasti jokaisena päivänä on meidän arjessa läsnä, sellaisena niin kuin myöskin ihan täysin normaalina stressinä mm. ja tilana, jonka kanssa me tätä elämää vietetään. Joo. Eli meillä on varmaan oikeastaan tärkeä viesti siinä, että ahdistus ei ole vaarallista. Se on tosi normaalia ja sitä on meillä kaikilla. Ja voisi ajatella, että se on vähän niin kuin tällainen koulussa tuli nämä gaussin käyrät. Mm. Et joillakin on tosi vähän, luojan lykky, lucky you, Happy. Mm. Joo. ja toisilla on tosi tosi paljon, että se on ihan kamalaakin, mutta suurin osa meistä ihmisistä on jossain siinä välillä. Niin, ja sitten ei ainoastaan niin, että, että joillakin sitä on paljon ja vähän, vaan samalla ihmisellä mm. erilaisissa elämäntilanteissa, erilaisissa konteksteissa, erilaisissa ympäristöissä mm. se aktivoituu eri tavalla. Että joku toinen voi olla ihan rauhallinen tilanteessa, joka olisi toiselle mm -hmm. ihmiselle hirvittävän jännittä jännittävä. Voi vaikka olla mm -hmm. pitää koulussa esitelmää tai työpaikalla pitää jotain mm -hmm. presentaatiota ja olla siellä niin kuin suvereeni ja sitten taas jännittää sitä, että tulee sukujuhliin mm -hmm. ja kohtaa joukon ihmisiä. Et myös tämä tämmöinen kontekstuaalisuus ja tilanne Tajuisuus. Mm. Että oppii tuntemaan itseänsä ja ymmärtämään, että minkälaisissa tilanteissa mulla aktivoituu Kyllä. sitä ahdistusta. Ja, ja niin kuin mm. mä sanoin, niin eri elämäntilanteet. Joo. Vaikkapa äidiksi tuleminen tai opiskelemaan pääseminen tai parisuhteen mm. alkaminen tai parisuhteen päättyminen. Mm. Tämmöisiä elämäntapahtumia, jotka voisit provosoida meissä. Muun muassa ahdistusta. Ja niin kuin me saatiin täällä monia kuvauksia ja kysymyksiä, nytkin tuli, että ihminen kuvaa sitä, että kauppakeskuksessa tulee tosi niin kuin paniikkireaktio, ja itkuahdistus ja pakennereaktio. Ja kiitos, kun otit tämän esiin, nimittäin kun me puhutaan tästä ahdistuksesta normaalina, niin tämä tosiaan on ihan evoluution meille antama lahja. Eli sen ahdistuksen tarkoituksena on varoittaa meitä, uhkaavista tilanteista. Ja joskus tämä on varmaan ollut niin kuin tosi, tosi paikallaan silloin luolamiesaikoina. Nykyään me harvoin rauhantilanteessa, onneksi harvoin arjessa tavataan mitään niin kohtuuttomin isoja uhkaavia tilanteita tuolla kauppakeskuksessa. Mutta meidän aivot ei ole vielä ehtinyt kehityksessä tässä, tähän mukaan ja silloin aivot voi tulkita ihan mitättömiä asioita tosi uhkaavina ja silloin voi tulla just tällainen pakenne tai taistele reaktio. Mutta mistä sitten erottaa, että mikä on normaalia ja mikä on sitten sellaista ahdistusta, johon tarvitsisi hakea apua? Tämä on minusta hirvittävän hyvä kysymys ja hirveän monihan noissa ennakkokysymyksissä jollain tavalla pyöritään tämän mm -hmm. ilmiön äärellä. Mä ajattelen itse sillä tavalla, että silloin kun erilaiset ö, tunteet, tuntemukset ja tilat, kun mä ajattelen, että ahdistus on semmoinen mm -hmm. tila ja sen, ta sen takana on niin kuin hirveästi erilaisia tunteita. Silloin kun ne rupeaa jollain tavalla uhkaamaan meidän toimintakykyä. Mm -hmm estämään meitä tekemästä sellaisia asioita, jotka on meille tärkeitä ja sit, jotka on toisaalta normaalia arkea. Että jos me ajatellaan vaikka tota kauppakeskuksessa käymistä, niin... Me ihmiset joudutaan hankkimaan vaikka ruokatarvikkeita, mm. paitsi nykyään, nykyään voi tietysti tilata kaiken ja voi Vältti. välttää, ne, voi välttää mm. sen altistuksen, mm. ettei menekään kauppaan. Mutta että jos se ahdistus on niin suurta, että toimintakyky, on se sitten opiskelukykyä mm. tai kykyä käydä koulussa, kykyä käydä töissä, kykyä hankkiutua, niin kuin sosiaaliseen vuorovaikutukseen toisten mm -hmm. ihmisten kanssa, niin silloin voidaan jo ruveta puhumaan ahdistuksesta, mm. johon on syytä hakea apua. Että et kyl kyllä se, se toimintakyky on semmoinen mm. mulle hirveän tärkeä mittari, millä mä arvioin ja mitä mä asiakkaidenkin kanssa niinku säännöllisesti pohdin, että et onko tämä estänyt sua tekemästä. Mm. Vaikka jotkut ahdistukseen liittyy usein niinku pakkoajatuksia ja voi liittyä tämmöisiä niinku pakkotoimintojakin, eikä kuitenkaan puhuta niin mm. häiriöstä, vaan ahdistuksesta. Että et no jos ne ei estä menemästä kouluun, mm. opiskelemasta, käymästä töissä, niin eihän ne silloin ole invalidisoivia. Mm. Ja sellaisten kanssa voi oppia ihan sujuvasti mm. elämään, että ne voi kulkea tuossa kainalossa kaverina. Mm. Ja tota, toki, jos tuntuu siltä, että mä haluaisin oppia parempia säätelyn keinoja, ja mulle olisi niin tärkeää päästä näitä jakamaan, niin silloin voi musta pienempienkin että ei voi olla työkyvytön tai opiskelukyvytön mm -hmm. hankkiutuakseen Joo. jonkun ammattilaisen kanssa puhumaan. Mutta viimeistään siinä tilanteessa niin ollaan aika huolestuneet, tai se on huolestuttava se tilanne, jos ei enää voi elää sellaista elämää, mikä olisi itselle jotenkin elinvoimasta ja hyvää elämää. Rupe tulee sitä välttelykäyttäytymistä. Mä oh, luulen, no, että mä tulen niin. sanomaan tänään mm -hmm. aika monta kertaa välttelykäyttäytymisen. <laughs> Mutta Kati, musta Joo. olisi kiva kuunnella, kuulla, että miten sä jotenkin tarkastele tätä kysymystä, että, että mikä on niin normaalia ja mikä on sitten semmoista niin epänormaalia tai, tai huolestuttavaa ahdistusta. Miten sä jäsentäisit mielestä sitä? Mun sulla oli loistava kuvaus. Just, että mietin kanssa vielä sitä kauppakohdasta kauppakeskusta, että jos, jos mä menisin kauppakeskukseen ja siellä sattuisi nyt olemaan joku häirikkö, joka, joka menisi jonkun kimppuun ja näky, näkisi tämän tapahtuman, niin se olisi normaalia tuntea ahdistusta tästä. Mutta sitten sen ahdistus ikään kuin menisi ohi ja sä puhut siitä kavereille ja kerrot sitä ja käsittelet sitä ja se menee ohi. Mutta sitten jos se jatkuvasti on tämä ahdistuksen tila ja sitten se rupeaa nimenomaan estämään sitä toimintaa, niin siinä mun mittari on sama – Toimintakyky. Mutta mun mielestä sä Anna-Mari jo kiteytit tosi upeasti varmaan tämän meidän koko, koko niin porinanninkin. Että et, ahdistus ei ole vaarallista, se on normaalia, mutta tavoitteena on oppia elämään sen kanssa. Siitä meidän peruspersonasta huolimatta tai sen ansiasta. Mutta mun mielestä on mielenkiintoista, että et me saatiin tällainen ajatus täältä. Että olen törmännyt ajatukseen, että ahdistuksesta kysely ja jatkuva puhuminen aiheuttaisi ahdistusta. Ajatukset että ei ihmeet ahdistaa, kun sitä koko ajan puhutaan ja kysytään. Mitä sä ajattelet, että onko huono vai hyvä, että ahdistuksesta puhutaan niin paljon? Aika vaikea antaa tuohon sellaista yksiselitteistä, mutta, mutta jos mä lähden tarkastelemaan sitä siitä näkökulmasta, mulla on tämmöisiä, varmaan meillä kaikilla on tämmöisiä lempilausahduksia, laus, että öö, Uh, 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 out of your mind into your life, Et kyllähän sellainen niinku niinku liiallinen itsetarkkailu. Herättää meissä kenessä tahansa ahdistusta, että jos koko ajan miettii, että miltä musta tuntuu ja sattuuko mua johonkin ja onko mulla jotain sellaisia vaikka huoliajatuksia ja, ja, ja tota, onko mulla ahdistusta, onko mä turhautunut mua, onko mulla, mulla jotain murheita, jos niin jää pyörimään sinne mm. oman mielen sisälle loputtomasti, niin, niin kyllähän se provosoi lisää. Mm. sitä ahdistusta, kun ei tavallaan pääse myöskään semmoiseen niin realiteettitestaukseen, että mitä tässä ympäristössä, mitä mun elämässä, mm -hmm. mitä täällä tapahtuu. Mm. Mutta sitten toinen puoli, joka mulla herää tästä, on se, että minusta on hirvittävän hyvä, että me ollaan yhteiskunnallisella tasolla mm. ruvettu puhumaan tällaisista mielenilmiöistä eri tavalla. Että se ei ole enää niin kuin sosiaalisesti epäsuotavaa, eikä tarvi hävetä, että tuntee tämmöistä tunnetta kuin ahdistus, vaan että me voidaan saada myös sitä kautta ihan niin kuin tosi luontevasti sosiaalista tukea ja apua, kun niistä puhutaan ja se, että ihmiset jakaa niitä yhteisesti ja ei ole siis niin paljon stigmaa enää Joo. mielen terveyteen liittyvissä kysymyksissä, niin siinä mä näen, että, että on, on, on hirveän hyväkin, että näistä puhutaan. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja erityisesti nuoret viljelee ahdistusta aika paljonkin ja se me nähdään myös koulumittauksissa, että osittain me tiedetään, että vaikeat mielenterveyden haasteet ei ole lisääntynyt, mm. mutta sen sijaan se ahdistuksen kokemus on ja osittain se on varmasti reaktiota siihen, että on hektisempi ja vaativampi ympäristö ja ehkä ahdistusta koetaan enemmän, mutta sitten mä näen myös positiivisena sen, että nuoret osaa nimetä paljon helpommin myös sen ahdistuksen. Ehkä sellaisessa arkikielessä, kun mullakin on kolme nuorta aikuista ja sulla, sulla samoin Anna-Mari, niin kyllä sitä kuulee myös niiltä omilta nuorilta aika paljon sitä, sitä ahdistussanaa. Ja mä koen sen enemmän niin, että tuntuu, että se on vähän niin kuin, jos on epämukava olo, niin sitten herkästi se nimetään jo ahdistukseksi. Ja ei, ei siinä mitään, jos se on yksi sanamuiden joukossa. Mutta ajattelen, että, että siinä mielessä voisi olla kiva mennä vielä tähän ihan tähän, mitä ahdistuksessa tapahtuu, tähän fysiologiseen perusteihin, koska se antaa meille vinkkejä siitä myös, että mitä meissä tapahtuu ja miten sitä lähteä ikään kuin käsittelemään. Ihan ykkösenä, kun ihminen kokee ahdistusta, niin tulee se fysiologinen reaktio. Ja tässä on ihan järkevä logiikka, eli sympaattinen, tällainen aktivoiva hermosto aktivoituu ja lähtee toimimaan. Ja tämän myötä tulee tämä taistelupakoreaktio. Kakkosena tulee sitten vasta tämä, että me nimetään tämä, mitä meissä tapahtuu, esimerkiksi ahdistus. Ja kolmantena Kirjoitusten mukaan tulee sitten tämä katastrofiajattelu, jossa me ikään kuin yliarvioidaan se riski, se uhan tunne ja usein sitten aliarvioidaan ne omat voimavarat tai toimintakyky. Ja tässä sitten ollaan ikään kuin siinä ahdistuksen kanssa. Mitä sä tästä ajattelet? No, ensinnäkin, kun kuuntelin sinua, niin mä ajattelin, että, että tämä niin funktionaalisuus, mm -hmm. että evoluutiossa on ollut hirveän tärkeää, että meille on kehittynyt tämä, tämä sympaattinen ja parasympaattinen hermosto, Joo. että tämä sympaattisen hermoston aktivoiminen, niin sehän tarkoittaa sitä, että meillä itse asiassa muun muassa suuriin lihaksiin mm -hmm. tulee verenkiertoa, alaraajoihin, vähemmän sormiin ja tämmöisiin. Pikkusiin paikkoihin, millä ei ole pakenemisen ja taistelemisen kannalta niin paljon merkitystä. Meillä vähän rupeaa suu kuivumaan, meidän sydän rupeaa pumppaamaan enemmän verta sinne lihaksiin ja sitä kautta me itse asiassa niin kuin valmistaudutaan tekemään. Ja pakenemaan tai taistelemaan. No sitten on tietysti myös tämä kolmas vaihtoehto, tämä niinku lamaantuminen, joka myös voi tulla siitä sen sympaattisen hermoston voimakkaasta aktivoitumisesta. Et se, se funktionaalisuus, että näin tämä näin meidän kroppa toimii hmm. ja se on ihan viisasta. Ja siinä mä ajattelen, että ihan tämmöinen niinku ymmärrys, tämmöinen niinku psykoedukaation merkitys. Niin voi helpottaa jo semmoisissa tilanteissa, Kyllä. kun se ahdistus ei ole mennyt äärimmilleen. Että hei kiitos kroppa, nyt sä annat mulle viestin, että tässä on jotain vaarallista. Mitäs nyt sitten seuraavaksi Ja toisaalta tehtäis? sä annat mulle myöskin lisää voimavaroja selviytyä Aivan. tästä. eli tässä tullaan just taas näihin tutkimuksiin, jossa on huomattu, että kun ihmisille kerrotaan stressistä voimavarana tai vaaran lähteenä, niin ihmiset hyödyntää sitä tietoja eri tavoin. Eli ihmiset, jo ihmisjoukot, joille kerrotaan, että hei, että niin kuin stressi saa sussa tapahtumaan tämän ja mahtavaa nyt sulla on enemmän välineitä voittaa tämä haaste, niin näin näyttää myös tapahtuvan, eli nämä ihmiset kärsivät vähemmän sitä stressistä, kun taas ne ihmiset, joille on kerrottu stressin vaaroista ja karmeudesta ja mitä kaikkea sairautta tässä tulee tapahtumaan, niin he sitten myös kokevat sen stressin vahvemmin. Eli samoissa fysiologisissa ollaan, onko sitten puhe stressistä tai ahdistuksesta. Mm. Mutta lähettäisikö menee vähän sinne varmaan, mitä löytyy sieltä ahdistuksen takaa? Joo. Mitä sä ajattelet, Kati, pitkän linjan psykoterapeuttina ja, ja psykoterapiakouluttajana? Että minkälaisia tyyppejä, mikä olisi sellainen hyvä tapa niin kuin jotenkin arkikielisesti tyypitellä, että minkälaisia ahdistuksia on olemassa? Mm -hmm. Tai miten sä sitä jäsennät? Mm -hmm. Tämä on ihana kysymys ja mun mielestä on, mun, mun mielestä on tosi kiva, että me ei lähdetä tässä diagnoosi luokittain, vaan me lähdetään nyt psykoterapeutteina vähän miettimään, että minkälaisia ilmiöitä täällä voi olla taustalla, vaikka nämä voi olla ihan kompoja kaikesta. Niin kuin aina luokittelut, niissä on jotain kivaa, mutta sitten niitä voi niin kuin yhdistellä. Yksi tällainen niin kuin tyyppi, mikä on ahdistuksessa, on tämä sosiaalinen jännittäjä. Ja se on vähän niin kuin menisi jonnekin juhliin ja sitten siellä tapaa jonkun ihmisen, joka moittii sinua ja sä oot liian ruma ja sä et ole tarpeeksi hauska etkä älykäs ja niin poispäin. Mutta kyseessä ei olekaan tämä toinen vieras, vaan todennäköisemmin tämä juuri tämä sisäinen kriitikko, jonka kanssa saat siellä matkassa. Ja tämä tietysti voi johtaa siihen erilaisiin ratkaisuihin, että ihminen lähtee yrittämään entistä enemmän tai miellyttämään tai, tai välttelemään tai vaikka kehittämään perfektionismia. Ja sitten taas ehkä se toinen tyyppi on tällainen uhatuksi itsensä kokeva, joka jatkuvasti kokee, että maailma on täynnä, täynnä niin vaaroja ja uhkia. Ja täällä voi olla todella taustalla joku traumakokemus tai sitten kaltoinkohtelua, että siellä aidosti on ollut vaaranlähteitä, siellä ehkä perhetaustassa tai vaikkapa, että on kasvanut sodan keskellä. Ja mieli on jatkuvasti virittäytynyt vaaroihin ja vaikka niitä ei enää olekaan, niin niitä siellä kokee. Ja kolmantena, on, on tällainen, mikä löytyy myös omalta vastaanotolta, on tämä ylisuojeltu ihminen et siellä ei ehkä ole sellaisia todellisia vaaran kokemuksia siellä taustalla, mutta vanhemmalla on ollut tai isovanhemmalla on ollut. Ja siellä on lähtenyt sellainen vanhu, vanhemmuus, jossa suojellaan lasta potentiaalisilta vaaroilta. Ja silloin lapsi kasvaa koko aika jälleen kerran siihen uhkiin, että mitä täällä on meneillään. Ja, ja pongaa ja miettiä ja koko aika kokee, että minulla ei riitä tähän rahkeita. Minä tarvitsen toista. Olen turvaton peloissani, en pärjää yksi. Koska hän on tavallaan saanut vanhemmalta sen idean, että sä et voi itsenäistyä, koska maailma on täynnä vaaroja. Ja sitten ehkä neljäntenä vielä tämä uupumusahdistus, mikä meille on tietysti tosi tuttua on nämä ihmiset, jotka, jotka on ehkä antaneet kaikkensa ja liikaakin sinne työhön. Ja, ja sitten sitä kautta se pitkäkestoinen stressi johtaa sinänsä ahdistukseen ja siitä tulee sellainen noidankehä ahdistuksesta. Mitäs nämä matchaa sun kokemuksia? Tosi hyvin ja mun mielestä on hirveän hyvä jäsennys, koska tässä päästään niinku tarkastelemaan toisaalta sitä funktionaalisuutta, mm -hmm. ymmärtämään sitä, että miksi mulle on kehittynyt tämän tyyppinen ahdistus. Että tota, must, musta on hirveän hyvä luokittelu. Mä aion opetella noin itsekin. Mm -hmm. <laughs> mutta mutta mitä sä kysyit oikeastaan? Kysyitsä, että, että... Niin, että tunnistitko niin, täältä? joo. tunnistin ihan omista, omista asiakkaistani. Ja tietenkin heti myös aktivoitu se, että mä mietin, että mm – -hmm. ai niin, kyllähän mä tunnistan myös tuolta sitä, että – mistä se mun oma ahdistuskin kumpuaa. Joo. Eikä suinkaan ihan niin kuin sä sanoit, niin ei niin, ei niin että on vaan – on vaan yhdentyyppinen. Sä oot nyt tämmöinen sosiaalisesti mm -hmm. ahdistunut. Mm -hmm. Ja sit sä et voi tunnistaa vaikka jotain sellaista turvattomuutta, – vaan että nämä luokitukset on tämmöisiä liikkuvia. Mutta yeah. kuitenkin tätä kautta, tämän mallin kautta, minkä sä tuot – meille tähän, niin musta se tuo niinku kivan tavan sanottaa tätä mm. ja vähän hahmottaa sitä lähdettä myös Joo. itsellä. Me saatiin hei tosi tärkeä kommentti täältä, että tämä evoluution vetoaminen estää tai häiritsee itseä tosi paljon. Ja mä ymmärrän ja toivottavasti nyt me ollaan ikään kuin myös jo sanottu se. Nimittäin se, että, et meillä on ymmärrys siitä fysiologiasta, auttaa meitä erityisesti ehkä miettimään, että mitkä on ne ensisijaiset keinot, joihin voi kääntyä silloin, kun ahdistuksesta kärsii. Ja nyt me lähdetään pikkusen menemään näille myös muille reiteille ja lähdetään vähän ensi katsomaan tällaista niin kevyempää haastetta ja mihin voi itsehoidollista löytää. Ja silloin just tämä fysiologin Fysiologian ymmärtäminen on aika olennaista. Ja sitten taas, kun me lähdetään enemmän silloin, kun ihminen tarvitsee myös sitä terapeuttista apua, niin silloin tarvitsee ymmärtää myös sitten näitä ihan niin kuin kasvuympäristöä ja sen merkitystä. Mä lupasin, että mennään tavallaan nyt vähän sitä helpommasta lähtien. Ja ykkösasia minkä moni ahdistut, ahdistustutkijakin sanoo, että olisi hyvä, hyvä opetella ahdistuksessa, on se hengityksen avuksi ottaminen. Ja hei, se on munkin ykköskeino arjessa. Eli silloin, kun mä huomaan, että, että, että alkaa jännittää tai ahdistaa tai huolestuttaa, niin silloin mä ihan ykkösenä tsekkaan sen oman vireystason ja ikään kuin huijaan mun aivot aktivoitumaan ja mun kropan parasympaattisen aktivaation sellaisen hengityksen hidastamisen kautta. Se on jännä juttu, että me voidaan siis aidosti ikään kuin saattamalla meidän keho fysiologisesti eri tilaan myös vaikuttaa siihen meidän ajatteluun. Ja meidän Healthi nettisivulta sä löydät muitakin vinkkejä ja harjoituksia, muun muassa tällaisen mind body bridging, missä sä voit harjoitella ja lisää avata tätä ymmärrystä siitä, että miten ikään kuin siirtämällä kehon eri tilaan voi auttaa itseä siinä ahdistuksesta pois pääsemiseen. Ihanaa, kun sä sanoit tuon ja mun mielestä tosi ihanalla tavalla kuvasit sitä, että millä tavalla me niin kuin vaikuttamalla siihen meidän omaan fysiologiaan, niin tehdään val valtavan merkittävää työtä. Ja sä käytit sanaa huijaaminen, mutta mä ajattelen, että se ei ole huijaamista, mm. vaan se on nimenomaan jotain ihan muuta. Se on mm. niin kuin tieteellisesti tutkittua itsensä johtamista, että lähdetään siitä fysiologisesta tilasta silloin, kun mm. se on mahdollista. Ja niin kuin sä sanoit, niin me aloitetaan näistä tämmöisistä niin kuin arkisimmista. Sä muistat aina ruveta hengittämään, mm, mutta tiedät se, mitä mä, mä teen. Mm. Mulle on, mä oon ollut semmoisen meidän ihanan kollegan, Minna Martinin hengityskoulussa. Mm. Ja mulle on sisäistynyt ihan Minna Martinin ääni. Mä ihan Ihanaa. oikeasti mm. kuulen sen. Ja Minna sanoi semmoisen yhden päivän koulutuksen aikana kymmeniä kertoja, että ei ole mitään hätää. Ja se on se, mitä mä sanon itselleni. Tai mä aktivoin sen mun mielikuvan siitä ja jopa sen ihan niin kuin äänimielikuvan, mm. minna, Minnan äänen, että ei ole mitään hätää. Ja itse asiassa mm. sehän on vaikuttava tekijä Joo. sinne mun parasympaattisen hermoston aktivoitumiseen. Tämmöinen Tämmöinen mielikuva ja se on toinen ihminen, mm -hmm. josta on tullut mulle Joo. sellainen kumppani, joka, joka kulkee mun mukana. Mm -hmm. Pitäisikin joskus muistaa kertoa tämä Minnalle. <laughs> Joo, mä mietin kanssa, että, että toisillehan se voi olla vaikka joku sisäistynyt kaveri tai se voi olla joku sisäistynyt mummo. Tai hoivahahmo. Mullakin on mun isänäiti, mamma. On sellainen, että kun mä ajattelen mm, mammaa, mm, niin mä tunnen hänen tuoksunsa, mä kuulen hänen äänensä, mä näen hänen kasvonsa. Ja tämä on myös sellainen ihan selvästi sellainen ihana sisäistetty hahmo, joka tuo mulle, mulle rauhaa. Jokainen voisi miettiä, että onko sulla elämässä sellaista hahmoa ollut aikaisemmin tai nyt joka olisi tällainen, ei ristiriitainen hahmo, ja tämä mä vähän silmäkulmassa, koska omat vanhemmat, niihin liittyy yleensä aika ristiriitaisiakin fiiliksiä, ja ehkä myös omaan puolison liittyy ristiriitaisia fiiliksiä. Nämä ihmiset on meille niin, kuin niin hyvässä kuin pahassa. Mutta että tällainen hahmo, joka voisi ehkä jollain tavalla, mihin riittää sellaista varauksetonta hyväksyntää, ja sä voit testatakin, että pystyt sä omassa mielessäsi tänne ihmisen nyt palauttaa mielikuvissa sellaisena, joka, joka katsoo sua lempeästi. Sä näet, mitä siellä silmissä aktivoituu ja, ja mm. miten, millaisella äänellä hän sanoisi sulle jotain, mitä sä halusit kuulla. Tämä oli, Kati, minusta mielettömän tärkeä, että sä otit esille sen, että se ei ehkä just oma vanhempi, ei välttämättä voi olla mm. se, tai, ei, tai oikeastaan ehkä harvoin voi olla se, ja. koska meillä aina niihin kaikista läheisimpiin avainsuhteisiin liittyy niin paljon mm. myös kaikkea ristiriitasta. Että sitten sulla se oli se mumma mm. tai mamma, mu, ma, mamma, mamma. Joka, joka tulee sieltä <laughs> niin kuin vähän kauempaa. Mm. Mulla se on itse asiassa niin kollega, jonka kanssa mä en mm. ole valtavasti viettänyt aikaa, ja. mutta et se on sattunut semmoiseen kohtaan, että mun on ollut helppo se sisäistää. Et myös, ettei tule sitä semmoista niinku, niinku syyllisyyden tunnetta tai häpeää siitä, mm -hmm. että ei mun vanhemmat ole sisäistynyt mulle tämmöisiksi ääniksi. Tai että et ei mun, on. Ei mun mm -hmm. lähipiirissä ole nimenomaan, että se on ihan normaalia, että näin ei ole, vaan että se löytyykin ehkä jotakin, jotakin kautta. Mm -hmm. Sehän voi olla myös jopa ihan fiktiivinen hahmo. Muumivamma. Se voi olla muumimamma, mm -hmm. se voi olla joku jostain elokuvasta, joku henkilö, se voi olla jonkun mm. romaanin, romaanin, ihminen. Kyllä. Tai esimerkiksi joku äiti Teresa Kandhi, se voi olla joku tällainen olemassa oleva hahmo, johon sä liität tietynlaisen säteilyn ja hyvyyden ja, ja rauhan. Mutta hei, me luvattiin tuosta niinku hengityksestä vielä, kun se hengitys ihan oikeasti on sellainen, että, että kannattaisi miettiä, että jos se miettisi Anna-Mari niin, että, että meillä olisi tällainen lämpömittari, mm -hmm. ahdistuksen lämpömittari, jonka mä usein muuten rakennankin asiakkaiden kanssa. Ja, ja usein, usein niin, että, että mikä toimii siellä, kun ahdistusta on vähän, nollasta kolmeen, ykkös, yksi, kaksi, kolme. Mikä mulla toimii siellä, mikä siinä keskiarvolla 4 neljä, viisi. Ja sitten kutosesta ylöspäin, sit, sit se on jo vähän niin kuin hevimpää kamaa, saati sit siellä kasista ylöspäin, mm -hmm. kun ollaan lähellä paniikkia. Ja itse kukin voi miettiä, että mikä on se mun lämpömittarilla löytyvät keinot. Ja hengitys on ehdottomasti nyt tätä sitten täällä, täällä ykkösestä kolmoseen tai ehkä peräti viitoseenkin asti. Mm. Niin ja ehkä tässä kohtaa mä haluaisin sanoa, että, että kun löytää sen hengityksen ja oppii, mm niin sitä kannattaakin käyttää silloin, kun ollaan vielä siellä ehkä alle vitosessa. Mm -hmm. Mutta ihan omakohtaisesti mä ajattelen, mm -hmm. että sitten kun on oivaltanut ja kun on syntynyt ihan se kokemus siitä, mm -hmm. että tämä auttaa mua, niin sitten voi jo melko voimakkaankin ahdistuksen kanssa niin tulla toimeen, kun sitä on harjoitellut. Ja kyllä mulla sitten se harjoittelu... On liittynyt myös niin kuin omaan pitkään psykoterapiaan. Ei suinkaan niin, että mä olisin harjoitellut sitä vaan, vaan YouTube-videoiden avulla tai näin, vaan että se on ollut osa sit isompaa, niin kuin pro ison, isompaa prosessia. Mutta, mutta kyllä siitä on tullut mulle sellainen työkalu, mm -hmm. joka kuitenkin aika tiukoissakin tilanteissa on, on niin kuin toimiva kaiken sen, sen, harjoittelun seurauksen. Ihana, kun sä otit esille että harjoittelun merkityksen. Me saatiin nimittäin aika monta just tällaista kuvausta siitä, että, että, että on tosi kova ahdistus ja yritän hengittää syvään sisään ja ulos, mutta ei meina millään onnistua tuntua, että taju lähtee. Et kun tätä hengitys Juttua harjoittelee, niin se on ihan niin kuin pyörällä, pyörällä ajamaan opetteleminen. Et sitä tarvii treenata. Et ihan oikeasti sitä ei treenata ensin kisoissa ja silloin kun menee kovaa, vaan sitä treenataan silloin kun menee hiljaa, eli silloin kun on ihan rauhallinen olo. Ja vasta ikään kuin sen treenin kautta ne aivot op sellaiset uudenlaiset rauhoittamisen ja säätelyn mekanismit. Vaikka se ehkä tuntuu nyt hassulta se ajatus, että mä lähden treenaamaan joka päivä silloin, kun mulla ei ole mitään. Mutta mä nyt kuitenkin lämpimästi suosittelen, että ihan oikeasti antaisit mahdollisuuden tälle hengittelylle. Onko sulla joku hengitysharjoitus, minkä sä tapaat ohjata? Mä itse asiassa ajattelin kysyä, kun me valmistauduttiin, niin sä puhuit jostain laatikkohengityksestä. Ja, ja mä tajusin, että mä en kyllä tiedä, mikä se on. Olisiko se sellainen, jos mä heitänkin pallon sulle tässä kohtaa, olisiko se sellainen, jonka sä opettaisit mulle ja sitten kaikille meidän kuulijoille tänään? Okei, otetaan laatikkohengitys. Ja tämä on oikeasti tosi yksinkertainen. Eli tässä on neljä vaihetta. Laatikon reunat. Eli kun sä hengität sisään, niin laske kolmeen. Mä ohjaan sua. Anna Yksi, kaksi, kolme. Pidätä hengitystä. Yksi, kaksi, kolme. Hengitä ulos. Yksi, kaksi, kolme. Pidätä hengitystä. Yksi, kaksi, kolme. Ja toista tämä esimerkiksi kuusi kertaa. Ja siinä vaiheessa, kun sä oot toistanut tämän niin monta kertaa, niin mä veikkaan, että sä oot jo onnistunut aktivoimaan sun parasympaattisen hermoston, eli rauhoittamaan, laskemaan sun sykettä ja ikään kuin rauhoittamaan sun hengitystä. Eli sisään yksi, kaksi, kolme, pidätä, yksi, kaksi, kolme, hengitä ulos, yksi, kaksi, kolme, pidätä, yksi, kaksi, kolme. Hyvä, että mäkin en kuule koko tätä tuota aikaa. Hyvä, kun mä vielä <laughs> taju, taju, tässä. Täällä on muun muassa sellainen kysymys, että miten saan iskostettua omaan päähän sen, että ahdistus on tunne, joka menee kyllä ohi. Tajuan järjellä, mutta sitten kun ahdistaa hankala olla tuntuu, että mikään ei auta – Toinen sanoo vähän samaa, että mä oon ymmärtänyt vaikean tunteen ahdistuksen kanssa pitäisi harjoitella olemaan sen enempää sitä pois työntämättä. Miten tietää, milloin olon kanssa näin niin sanotusti voi vain olla ja kärvistellä, ja milloin oloa tulisi harauttaa pois? Nämä on aivan superihania kysymyksiä. Ja musta nämä kertoo siitä, kuinka paljon meidän semmoinen psykologinen tietoisuus on kasvanut. Että mm. on jo ihan tämmöisiä ammattimaisia jäsennyksiä mm. siitä, että mitä on. Ja, ja hirvittävän, hirvittävän nerokkaita. Ja olisipa hirveän kiva, jos tähän voisi antaa tämmöisen kolmen kohdan listan, että tästä sä nyt tiedät, mm. että näin sen pitää mennä. Ja mulle ei kyllä ole sellaista listaa, joka sopisi kaikkiin mm. tilanteisiin ja, ja kaikille ihmisille. Mutta jotenkinhan meidän pitäisi lähteä tätä mm. silti tässä niinku, niinku yhdessä tutkimaan. Kyllä. Mikä voisi olla semmoinen jotenkin rakentava tapa, hedelmällinen tapa ymmärtää tätä mm. enemmän, koska tota, aika monta kertaa olen kuullut mm. nämä samat kysymykset, Joo. ja mulle ei ole siihen koskaan mm. ollut vastaanotollakaan mitään sellaista niinku, niinku vakio Ja sitten ehkä vielä se, jotenkin se ymmärrys, mitä on nähnyt, että joku ihminen tulee hakemaan apua ja se tosi nopeasti jotenkin saa kiinni siitä, että tämä on vaan tunne tai tämä oli mun ajatus tai tämä oli mun tulkinta. Ja se ikään kuin lähtee rauhoittumaan se mieli ja hirveän nopeasti ihminen pystyy ikään kuin ottamaan sen käyttöönsä. ja ihan ihmeessä itse kun katsoo sitä, että wow! Ja sitten taas toisella voi olla, että tämä ei ole se keino, joka millään ikään kuin ottautuu. It just doesn't make sense, että sillä ei ole jotenkin, se ei lähde elämään. Ja, ja mä ajattelen, että ihmiset on tosi erilaisia. Ja meidän pitää vaan sitten yhdessä etsiä siellä terapiassa erilaisia keinoja. Et, ei tarvitse ikään kuin mennä epätoivon valtaan, että mä kuulin kaverilta, että sitä auto tämä ja mua ei auta yhtään, onko mä jotenkin huono tai onko mä jotenkin viallinen tai kelvoton, mm. vaan me ihmiset ovat tosi erilaisia. Mm. Ja se mitä mä tässä itse asiassa kuulen tosi voimakkaasti, mm. Että, et kun, mä, mä, kun mä tiedän ja mä oon, mä oon niinku opetellut tätä, että, että ajatukset on vain niinku lintuja tai ilmapalloja, mm. ja, ja niihin ei tarvi mm. uskoa ja ne mm. ei ole totta, niin sehän on hyvin voimakkaasti myös tämmöistä niinku älyllistävää tapaa Kyllä. suhtautua ahdistukseen, joka on kuitenkin niinku todella voimallisesti mm. kokemus. Ja se, että me päästään kiinni siihen kokemukseen siitä, että onkin. Vain tunne. Mm -hmm. Sekin on vähän hassusti sanottu, että vain on vain tunne. tunne. Niin. Että tunteethan on niin elämän suola ja tunteet on niin mahtava mm -hmm. ja, ja suurikin voima. Mutta ehkä mä ajattelen, sä rupesit puhumaan niin mm -hmm. terapiasta, mm -hmm. niin mä ajattelen, että et nimenomaan se terapeuttisen suhteen ainutkertaisuus ja uniikkisuus tulee siitä, kun siinä suhteessa me voidaan kokea niitä. Mm -hmm. Et, et siinä se terapia eroaa semmoisesta psykoedukaatiosta, jota, jota voi lukea ja jollekin se riittää. Yeah. Niin kuin sä sanoit, niin se on, se on huikeata ja hämmentävääkin, että jollekin ihmiselle kun opettaa, että hei mulla on mm. ajatuksia tai että meillä on ajatuksia, meillä on tunteita, meillä on tuntemuksia. Ja sitten meillä on tämä käyttäytyminen, mihin voi vaikuttaa. Mm. Tämmöistä mm. niin hyvin perinteistä kognitiivista psykoterapiaa, niin ne oivaltaa ja oppii. Kyllä. Ja, ja se on musta hämmentävää. Mutta mm -hmm. sitten meille suurimmalle osalle kuitenkin se niin oppiminen yhdessä jonkun ihmisen kanssa, että onkin turvallista kokea mm -hmm. siinä tilanteessa sen terapeutin kanssa sitä ahdistusta. Mm -hmm. Ja siinä sitten tutkii sitä kokemusta ja nimetä sitä ja, ja, ja ehkä fy fyysisestikin ja kehollisestikin tuntee sitä, niin sieltä lähtee... Usein sitten semmoinen oppiminen. Mm. Ja, ja sehän voi olla myös tosi hidasta, että jonkun ihmisen kanssa voidaan niin kun monta vuotta opetella. Ensin tunnistamaan, nimeämään, sanottamaan ja sitten sitä kautta kokemaan sitä. Mm. Ja silloin ehkä parhaimmillaan, ja oikeastaan kyllä me päästäänkin sitä kokemaan, mm. että se vihollinen Muuttuu sellaiseksi siedettäväksi kaveriksi, jonka kanssa nyt vaan sitten eletään. Mulla mul ei ainakaan ole sellaista kokemusta, että, että mun asiakkaat ja potilaat, että, että niiden elämästä olisi ahdistus loppunut. Mm. Sitä ikään kuin saa ihmisten kanssa jakaa siellä terapiassa mm. niin voimakkaita kuvauksia ahdistuksesta, että jos vaan sanotaan, että ihmisen vaan pitäisi olla sen kanssa, niin ehkä ei oikein ymmärretty sitä, että miten valtava variaatio tämän ahdistuksen kanssa on. Että on olemassa niin voimakasta ahdistusta. Ja jos ei ole sellaista sisäistynyttä, turvallisuutta, hahmoa, niin sen kanssa on mahdoton olla. Ensi alkuun yksin. Tämä on asia, jota sitten ikään kuin sit terapiassa opetellaan ja, ja just sen yhdessä kohtaamisen kautta. Ja usein sitä siinä tulee se mahdoton ja sietämätön tulee sitten siedettäväksi sen toisen levollisen läsnäolon ja hyvyyden, hyvän intention kautta. Niin eikä se terapeuttikaan aina niissä tilanteissa välttämättä ole mm. edes levollinen vaan sit sitä yhdessä rakennetaan, et mm -hmm. että ei tule nyt sellaista kuvaa, että et se terapeutti on aina siellä joku niinku äitimaa tai sen, koska kyllähän ne tunteet myös tarttuu, ja silloin kun on puhutaan tämmöisestä niinku hyvin, hyvin voimakkaasta ahdistuksesta, että melkein todellisuuden taju, mm -hmm. taju katoaa ja tulee mm -hmm. ehkä kokemuksia siitä, että et ihan kun mä irtautuisin mun, mun niinku kropasta ja ruumiista, että et se on semmoinen niin jopa niinku mm -hmm. kauhu tai Kelle? kuoleman pelko, Kelle? niin musta se on myös niinku aika väkivaltaista sanoa, että et no ahdistus on vain tunne ja sitten mm -hmm. kun sä opit, niinku, opit niinku hahmottamaan sen ja päästämään siitä mm -hmm. irti, ja kyllä se sitten muuttuu ja vaihtuu. Mm -hmm. et, et meidän pitää olla niinku herkkiä myös ihan arkisessakin vuorovaikutuksessa, kun me puhutaan näistä, niin muistaa, että se jatkumo on, on tosi pitkä. Ja musta on, tosi, musta on tosi ok, mm -hmm. jos ihmiset sanoo, että mun ahdistus on niin sietämätöntä, mm -hmm. että mä en löydä keinoja Joo. sen kanssa olemiseen. Mm -hmm. Kyllä. Et se, on, se on sellaista kokemusta, mitä me voidaan ehkä kuvitella, mitä on pienellä vauvalla, joka on, joka on täysin yksin ja joka ei saa lämpöä tai ei saa lohtua, ei, ei saa ei saa turvaa, ei saa ruokaa, on sellainen ehkä sellainen hajoamisen tunne. Se on miltei sellaista nahatonta kokemusta ja, ja mm -hmm. olemista. Mutta mut oli, anna -Marit, ihana kun sä sanoit tuosta, että, että miten me ollaan siinä terapeuttina myös ihmisenä, eletään mukana ja ollaan siinä läsnä ja, ja kaikkineen, että se ei ole sellaista, että ikään kuin terapeutti tulee sinne ja panee yhden roolin aamulla päälle ja, ja sitten sillä samalla menee koko päivän, vaan sehän on niin mieletöntä kanssa elämistä ja kannattelua. Mutta sen mä oon itse huomannut, että mitä tiukempi tilanne, niin mun ouran rupeaa välillä näyttämään mulle erittäin levollisia merkkejä, mm. että myös tapahtuu jokin sellainen vastareaktio, että kun toisella on tosi kova hätä, niin itsessä jotenkin tulee sellainen suunnaton Suunnaton ikään kuin rauha ja sellainen mieletön läsnäolosta toista ihmistä varten. Mm. Onkohan se muuten niin kuin myötätunto, joka siinä aktivoituu, kun se on niin sellainen niin. toimintaorientoitunut tunne, mm -hmm. että, että se sitten rauhoittaa sen oman kropan? Ja hauska, mm -hmm. mulla ihan samoin kuin sykevälivaihtelua tutkitaan, mm -hmm. niin, niin psykoterapiaistunnot mun työviikosta mm -hmm. on niitä jossa mä menen ihan vihreällä. Palautumisen Vaik hetki. Joo, mm. vaikka asiat Joo. on tosi vaikeita. Kyllä. Se, onkin, se on todella mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen, miten näin on, että koska ei työpäivän jälkeen tunnu siltä, että se olisi yhtä lepoa ollut, vaan että, mutta se on erilaista ja toivoisi selittää just, että se myötätunto, kun aktivoituu, niin, niin silloin ikään kuin se parasympaattinen hermosto mm pääsee jotenkin vallalle. Hei, mennään vähän niin kuin kevyempään, koska yksi isommista haasteista siinä ahdistuksessa on ne seuraamukset, että miten ihminen lähtee toimimaan sen ahdistuksen kanssa. Mehän vähän käytiin noiden tyypittelyjen kautta, että joku lähtee perfektionismiin, joku lähtee tekemään sitä sun tätä, miellyttämään tai suorittamaan ja niin poispäin. Mutta se isoin haaste ikään kuin näin toiminnallisesti on vetäytyminen. Et mieti, että vaikka, et sut on kutsuttu juhliin ja sitten ahdistaa, ja sit sä päätät olla lähtemättä, mitä tapahtuu? Hirveä helpotus aivot riemukkaasti oppii, että aina kun päätän olla lähtemättä jonnekin, kun vältää jotain, niin tadaa, Palkinto. Palkinto tuli. Eli tämä on tosi pirullinen tämä välttely, koska se aivot tosiaan luulee, että nyt tehdään jotain oikeaa asiaa. Ja Silti me tiedetään, että tämä että on nyt se, että mikään ei tule muuttumaan. Sä et opi mitään. Sä et tule oppimaan myöskään sitä, että oikeasti mä pärjään näissä tilanteissa. Ja sä et saa kokemusta siitä, että, että minä pystyn ja minä kykenen. Niin, mä sanoin jo tuossa aluksi, että, että, me varmasti tullaan puhumaan tästä mm. niin kuin välttelykäyttäytymisestä. Sä nostit esille että tänne, tulee kutsu juhliin, mutta että on hirveän tärkeää sit oppia niin huomaamaan, että ne välttelykäyttäytymiset hän voi joskus näyttää ihan semmoiselta niin järkevältä toiminnalta. Mm. Että se, että, että, no mä nyt vaikka Mm, kun mulle tulee stressiä ja ahdistusta, niin mä panostan enemmän mun työhön, mm -hmm. mä teen pidempiä työpäiviä, mä opiskelen vielä vähän lisää, mä, mä tota Mä oon niin semmoinen hyvä ihminen, niin kuin sinnikäs ja työtelijäs ihminen. Ja se voikin olla välttelykäyttäytymistä, että ei ole valmis kohtaamaan sitä vaikka omaa riittämättömyyttään. Ja sitten voi, se voi johtaa uupumusasteeseen väsymykseen. Välttelykäyttäytyminen, joka on aika tavallista, on sitten erilaiset päihteet. Ne lyhyellä tähtäimellä tuo helpotuksen. Vaikkapa... Jos nyt otetaan toi sun esimerkki juhlista, että sitten päättäisikin lähteä sinne juhliin ja mm -hmm. sitten ottaa muutaman lasillisen, mm -hmm. niin, niin tota, sehän helpottaa sitä ahdistusta. Mutta sitten me tiedetään ihan tutkitusti taas, että et jos on semmoista ahdistusalttiutta ja ahdistushäiriötä, niin alkoholin käyttö heikentää tilannetta huomattavasti, koska siinä ei ehkä synny sit sellaista altistusta, jos olisi mahdollista niin oppia ja huomata se oma selviäminen. Ja pärjääminen. Kyllä. Ja, ja jo monet asiat, jotka on hyviä terveyden kannalta. Mä syön terveellisesti tai mä jollain tavalla kontrolloin mun syömistä. Niin niistäkin voi tulla välttelykäyttäytymisen muotoja. ne voi johtaa mm -hmm. esimerkiksi syömishäiriöön. Mm -hmm. Liiallinen liikunta. Mm -hmm. Kaikki me tiedetään, että, että liikunta on hyvästä ja terveellistä. Niin sekin voi olla välttelykäyttäytymistä. Et sit siinä vaaditaan sitä itseymmärrystä ja, ja muiden luotettavien, kans, luotettavien ihmisten kanssa niin pohtimista, että et mitä tämä mun toiminta ja mm. käyttäytyminen aina kulloinkin palvelee. Me saatiin ihana kuvaus täältä, kuinka toimia, kun puhuminen parisuhteessa ja muutoikin, muutoinkin erityisesti negatiivista asioista, omista tarpeista, tunteista ja ajatuksista ahdistaa ja pelottaa niin paljon – tai mieluummin vaikka päättää parisuhteen, ellei asiat järjesty ilman sitä. Ja mistä se voi johtua? Saatiin tällainen välttelyesimerkki. Ja, ja tässä mun mielestä saatiin hyvin kiinni siitä että tunnetasolla, että miten paljon siellä on pelissä. Mm. Että mä haluan ja janoan tätä niin kuin parisuhdetta, mutta se on niin pelottavaa, että mä puhuisin siitä että mä olen vaikka pettynyt tai mitä mä tarvitsisin. Että mä mieluummin vaikka lähden tästä suhteesta, mä vältän puhumasta, mä mieluummin vaikka vältän koko parisuhdetta, jotta mun vaan ei tarvitse joutua sellaiseen paikkaan, jossa... Mikä se sitten voisi olla? Niin. Onko se pelko tulla hylätyksi? Tai? No se mulla ainakin mm. aktivoitu silloin, kun luettiin noita etukäteen. Ja, ja täytyy sanoa, että tämä kosketti mua mm. ihan hirveästi näistä meidän kysymyksistä. Mä, mä luulen, että, että mä kyynellyin, mm. kun mä ensimmäisen kerran luin, luin tämän, esim, tai tämän kysymyksen. Että, että, että varmaan siellä on se hylätyksi tulemisen pelko. Että sitten sen riskin ottaminen, että niin voisi käydä, että mä en tuukaan ymmärretyksi, mm. mä en tuukaan kohdatuksi, ne mun tarpeet ei jollain tavalla olekaan sille toiselle niinku arvokkaita ja tärkeitä, niin sitten on parempi vaan lähteä. Joku riski, että mä oonkin ton toisen mielessä naurettava tai heikko mies tai mitätön tai joku sellainen hirvittävä dissaamisen mm. tulemisen pelko. Mm. Mutta sitten tuo kysymys, että mistä tämä voisi johtua, mm -hmm. niin se on kyllä aika, kysy aika iso kysymys. että et Minusta siihen ei ole sellaista niinku yhtä selkeää vastausta. Et siinä mä, mä, mä tietysti, tai mä heti psykoterapeuttina ajattelen, että, että pitäisi ymmärtää tämän ihmisen mielenmaisemaa, mm -hmm. mielen logiikkaa mm -hmm. ja sit sitä kasvuympäristöä ja historiaa ja mm -hmm. kokemuksia hänen aiemmista suhteistaan ja ehkäpä jopa mm. niin kuin kokemus, hänen kokemuksia siitä omasta mm. niin kuin kasvuympäristöstä. Mm. Että mä en osaisi vastata tuohon, että mistä tämä johtuu. Me ei me todellakaan, me kaikki me täällä on, tehdään sellaisia arvailuja, mutta voisin antaa sellaisia pariarvausta, että täällä voisi olla joko ehkä sellaisia kokemuksia siitä, että on jotenkin jätetty yksin tai mitätöidyksi tai, tai jollain tavalla kaltoinkohdelluksikin. että et ne on, on, tottunut olemaan niin omillaan ja siihen, että ei ole olemassa sitä toista, joka katsoisi itseä hyvällä katseella, vaan se toinen on jotenkin niin pelottava omassa mielessä. Ja, ja tämä estää sitten ikään kuin avaamasta niitä, mikä kuuluisi siinä normiparisuhteessa pystyä avaamaan. Ja voi olla, että se, ei ole, se voi olla myöhempikin kokemus, joka on ollut niin, niin hurja ja jotenkin tullut niin voimakkaasti, että se on jotenkin katkaissut siivet. Minusta on ihana kuulla, kun sä uskaltaudut ja lähdet vastaamaan tuohon kysymykseen, kun huomasit, että mä rupesin välttelemään sitä kysymystä. Mä sanoin, että tota, tähän että pitäisi saada lisää informaatiota. Mm -hmm. niin Minusta on ihana kuunnella, kun sä Esitätkin sitten tämmöisiä hypoteeseja, meidän niinku arvauksia, että tämmöisistä ilmiöistä täällä voikin olla kysymys. Mm -hmm. Kiitos, kun sä teit sen. Mä altistin itseni, Anna-Mari. Mä en! <laughs> Mistä on kyse, kun puhutaan altistuksesta? Mehän viitattiin siihen tuossa jo vähän aikaisemmin. Mulle altistuminen tarkoittaa sitä, että mä menen kohti kokemaan niitä epämiellyttäviä tunteita, ajatuksia ja kehon tuntemuksia, joita vältelläkseni mä teen erilaisia muuveja käyttäytymisessä. Mm -hmm. Et altistaminen on sitä kohti menemistä ja sitä sen, sen niinku sietoikkunan niinku laajentamista. Et ensinhän se voi olla niinku tosi pieni että mä, mä en halua niin kuin, vaan ihan pikkusen kurkistaa sinne. Mm. Mä mietin, mä oon aikaisemmin toiminut opintopsykologina, ja, ja tuli vaan tässä mieleen, että siinä vaikka graduahdistus, joka voi olla todella suuri. Mm. Ihmiset on voinut niin kuin vetkutella lopputöidensä kanssa vuosikymmeniä, ja siinä se altistaminen lähtee niin pienistä asioista, että avataan se tiedosto yhdessä. ja Tutkitaan ja tutustutaan niihin tunteisiin, ajatuksiin ja tuntemuksiin, mitä siinä herää. Ja sitten vähitellen lisätään sitä ikään kuin painoa, mm. että mikä voisi olla mahdollista. Vähän sama, mitä on niin kuin pelkojen hoidossa, mm. niin kyllä me sitä altistamista tehdään. Tehdään ahdistuksen hoidossa varsin onnistuneesti. Tähän voi kuulostaa niin kuin naurettavalta, että no kuka nyt jotain niin kuin gradua voi niin paljon pelätä, että pitää ensin altistua koneen avaamiselle, mm -hmm. mutta tämä on ihan totta. Kyllä. Kyllä. Tällä tavalla me ihmiset ollaan, mm -hmm. ollaan niin kuin vähän hassuja, mm -hmm. että meille voi joihinkin toimiin rakentuu näin voimakkaita mm -hmm. ahdistuksia. Ja meistä kumpikaan ei ole mikään kognitiivinen käyttäytymisterapeutti, mistä altistus hoitomuotona on tullut, mutta silti me kumpikin kyllä vannotaan siihen, että, että välttäminen on viimeistä ja johtaa pahin kehiin ja, ja kun on vielä vaikka kyseessä sitä, että se vältteleminen on vielä niin kuin rajallista, niin jo siinä vaiheessa kannattaa hakea apua, jos se ei pysty itse ikään kuin auttamaan itseään altistamiseen, ettei nämä lähde laajentumaan ja yleistymään mm -hmm. nämä asiat, mitä lähtee välttelemään. Mm -hmm. Eli me ollaan tällaisia altistuksen kannattajia. Lämpimästi altistuksen kannattajia. Mä vitsi, kun mä olisin tiennyt esimerkiksi nuorena. Mä nuorena lopetin soittamisen, piulun ja pianosoiton sitä varten, koska mä jännitin niin sairaasti sitä esiintymistä. Että se oli niin ylivoimasta se ahdistus, että mä en nähnyt mitään muuta keinoa. Ajattele, kuinka yksinkertaista olisi ollut. Nyt kun mä katson noita susukiryhmiä, ne soittaa vanhemmilleen ja pienryhmissä ja ne koko aika siellä on se altistus, mikä tulee. Ja se rakennetaan siihen ihan ikään kuin itsestään selväksi, niin, että se lapsi ja nuori oppii tulemaan toimeen sen jännittämisen kanssa ilman, että se kasvaa ahdistukseksi. Mua naurattaa, kun sä kerrot, että sä silloin lapsena lopetit soittamisen. Mutta nuorena. Lapsena mm. tai nuorena. Mm. Tota, mä teen sitä nytkin. Ö, ja mulla on siihen nykyään tämmöinen niin selitys. Mä mm. sanon, että, että mun ei viisikymppisenä tarvi enää. Mä en mm. muun muassa suostunut joululomalla menemään surfikurssille mä en halunnut altistaa itseäni sille, että mä oon mä oon kömpelö ja osaamaton. Mä en halunnut ja sitten mä keksin sille tämmöisen, että no jos on 50, niin voi jo valita mitä tekee. Mutta oikeastihan on kysymys siitä, että mä pelkäsin altistaa itseäni. No nyt tämän keskustelun jälkeen. Mä en miten. mene surfikurssille. <laughs> mä kanssa ajattelin. Että on asioita, joita me voidaan todella valita poissa ja tärkein tähän silloin, kun, silloin kun me tehdään psyykkistä työtä ja voitetaan itseämme, niin sillä sen täytyy olla merkittävää meille. Mm. Niin, Tohon, tohon, mä jotenkin haluaisinkin tulla, että, että milloin... Ensinnäkin se, että, että kaikkea ei pidä ruveta näkemään välttelykäyttäytymisenä. Mm -hmm. Että ei ole niin, että jos joku kaveri harua, haluaa mennä maratonille, niin sitten me ollaan katsotaan nenävartta pitkin. Että mm -hmm. no nyt se välttelee se ahdistusta liikkumalla liikaa. Mm -hmm. Ei, vaan, vaan niin kuin on, on tärkeää myös altistaa ja tärkeää tehdä asioita. Mutta sitten se valitseminen, mm -hmm. että mikä on oman elämän kannalta aidosti sellaista, mitä haluaa tavoitella? Mistä se mun elinvoimainen ja hyvä elä, elämä rakentuu? Mitkä on semmoisia arvoja, joita kohti mä haluan mm. mennä? Mitkä on mulle niin tärkeitä, että mä oon valmis myös näkemään vaivaa ja harjoittelemaan, tekemään sitä altistustyötä ja opettelemaan, sietämään joitain asioita? että mä voin sitten niin kuin saavuttaa jotain sellaista, mikä on mulle arvokasta. Musta ei tarvitse tulla surffaria, mm -hmm. mutta sit mun pitää altistaa itseäni tekemään vaikka niin kuin liikunnan saralla jotain sellaisia harjoitteita, jotka on mulle epämukavia, koska mä haluan säilyttää mun toimintakyvyn, mm -hmm. koska mä haluan olla sellainen mummo, joka kuitenkin jaksaa kuskata niitä lapsenlapsia sinne surfikouluun tämä oli hirveän tärkeää, että sä nostit tämän merkityksellisyyden esiin, koska ahdistus on niin voimakas joidenkin ihmisille, että tekee mieli luopua kaikesta. Mm. Ja yksi tärkeä motivaation keino on just sitten se, että mikä on minulle merkityksellistä, millaista elämää mä haluan elää. Minusta tuntuu, että tässä on ollut nyt ne, ikään kuin meillä, jos mä vähän vedän yhteen, niin meillä on ollut nämä kolme asiaa, mitkä on tärkeitä. Et yksi on just se oma toimijuuden kokemus, mä pystyn ja kykenen. Ja sitä varten me vaikka autetaan sitä kroppaa, hallinnoidaan sitä ja, ja tehdään tätä itsen altistusta, me ei luovuteta. Ja toinen on sitten se, mikä on tällainen itsemyötätunto, eli sen sijaan, että mä olen sen sisäisen kriitikkoni armoilla, ja luovun tekemisistä, niin mä voin haastaa itseäni ja katsoa itseäni myötätunnolla. Ja kolmas on just tämä merkityksellisyys. Eli nämä on ne kolme tärkeää elementtiä, joita jokainen voi sitten omalla kohdallaan miettiä, että miten nämä kolme asiaa mun, mun kohdalla nyt toimii, kun mä olen ahdistunut. Mistä mun ahdistusilmiössä on kyse? Minkälaisia keinoja muuten ihmiset? Ihmiset meille lähetteli, mikä on niitä auttanut. Mm -hmm. Hirvittävän hyviä keinoja. Tästä on minusta ihana lähteä tästä, joka sattuu olemaan ensimmäisenä. Hyvät yöunet ja liikunta ulkona. Mm -hmm. Kyllä nukkuminen on valtavan tärkeää. Mm -hmm. Liikunta ja puhuminen. Kyllähän se jakaminen ja... Myös kun puhuttiin, että, että, puhuminen voi olla yliälyllistämistä, mutta kyllä se puhuminen on myös sitä, että me saadaan kontakti myös niihin tunteisiin. Luonnossa liikkuminen, hengitysharjoitukset, laatikko hengitys laitetaan muistiin. Rentoutus- ja hengitysharjoitukset YouTubesta, ihanaa kun niitä löytyy. Puhuminen jonkun kanssa, ajan ei tarvi olla pitkä huomion ohjaaminen johonkin, joka vie koko fokuksen. Esimerkiksi ohjattu treeni, koiran ulkoilutus. Mm. Ajatus siitä, että mikään tunne ei kestä ikuisesti. Olo voi olla eri jo esimerkiksi vartin päästä. Tähän mun on mm. pakko jakaa, että joissain oman elämän kaikista vaikeimmissa tilanteissa – niin sellainen ajatus, että mun ei tarvi selvitä kuin hengitys kerrallaan, Joo. oli mulle tosi lohdullinen. Joo. Ajattele, Kyllä. Yksi hengitys kerrallaan. Oikein tiukissa kohdissa mä teen tällaisen ohjatun buddhalaisen meditaation, mikä on juuri sitä että tässä hetkessä ja kaikki on ohi Se on juuri näin. Mä oon ehdollistunut John Kabatsin ääneen sen kehomeditaatioon. Mm -hmm. Kun se alkaa jo, niin jo jotain <laughs> rauhaa siirtyy <laughs> muhun. Nämä on hassuja. Mm, Joo, on ihan ääni, mm. jotkut tietyt harjoitukset. Shit, it's not here. Mm. Siihen mä olen ihan täysin ehdollistunut. Niin. Mm. Mutta hei, mennään vielä tässä. Meillä on aika pian loppumassa, mutta mennään myös tähän, että meillä on paljon hyvin koskettavia kuvauksia siitä vaikeasta ahdistuksesta. Ja... Sitä, että miten ahdistuksen kanssa jaksaa elää vuosikymmenien seuralainen, joka ei etä rauhaan. Toinen kertoi, että on terapiatausta tausta ja pitkä ahdistus. On saanut paljon hallintakeinoja ja silti se ahdistus on jatkuva haaste. Ja kuinka paljon pitäisi sietää ja milloin hakea apua lääkityksestä. Ja olen kokeillut kaikkea ja ahdistus liittyy erilaisesti sosiaalisen tilanteeseen ja erilaisia pelkoja. Ja olenko loppuelämäni tämä vanki? Kyllähän jo näiden kuunteleminen. Mä huomaan, että omaan kehoon tuottaa sellaisen niin kuin raskauden mm. ja jotenkin sieltä herää se semmoinen – Myötätunto, koska näinhän se on. Meillä on myös niitä ihmisiä, jo, jotka joutuvat sen ahdistuksen kanssa elämäänsä elämään. Meillä ei ole ihmelääkettä, ei niin kuin lääkelääkettä, eikä psykoterapiakaan kaikille auta. Tiedän ihmisiä, jotka tekevät ihan valtavan paljon ihan oikeita asioita jotta he pystyisivät säätelemään sitä ahdistusta ja silti se on sellainen matkakumppani jonka kanssa on elettävä kyllä ja koko aika tun ihmiskunnassa että sitä paljon Erilaisia uusia lääkkeitä ja uusia keinoja, mitä kompota erityisesti ahdistuksen kanssa ja mitä altistuksen kanssa. ja On näitä psykedeellisiä lääkkeitä ja on sähköhoitoja, on neuromodulaatiohoitoja. Et valtavasti koko aika etsitään. Ja se, mikä yhdelle auttaa, ei ehkä auta toiselle. Ja mikä taas toiselle auttaa, ehkä taas sit seuraavalle. Et mä niinku rohkaisisin, että uskallus... Ja jatkaa niitä kokeiluja ja uskallus jatkaa sitä etsintää, että ei antaa periksi. Et tietyllä tavalla kuitenkin se, kukaan ei pääse pois ahdistuksesta kokonaan, vaan se on aina, aina meidän kumppanina. Mutta jos löytäisi jonkunlaisen keinon, että se ei estäisi itseä elämästä, että sellainen työkalupakki mikä jotenkin motivoisi sitten kuitenkin tekemään niitä asioita, joita aidosti haluaa tehdä. Mm -hmm. Ja mä ajattelen, että on myös ihmisiä, jotka tarvitsevat lääkityksen ja psykoterapeuttisen tuen koko elämänsä mm -hmm. ajan. Kyllä. Tietenkään meidän yhteiskunnan rahoitusjärjestelmät ei tämmöistä tue, mutta että löydetään kuitenkin keinoja ja on mahdollista saada tukea että terapiakaan ei ole semmoinen, että se on sitten kolme vuotta eikä, eikä koskaan enää, vaan sitäkin voi jatkaa vaikka koko elämänsä. Joutuuhan ihmiset syömään vaikka verenohennuslääkettä koko elämänsä ja sitten jos on hyvin, hyvin haastava, vaikea ahdistus, niin se voi olla, että siinä sitten se psykoterapia on lääke, jonka kanssa kuljetaan sitä matkaa ja sitä toiveikkuuden ylläpitämistä, ja sieltä sitten taas ne omat arvot ja merkityksellisyys, niin niidenkin yhdessä tutkiminen, että kun sekin on vähän semmoinen ajatus, että itse vaan, vaan tutkisi, että, että kun mä löydän mikä mulle on merkitystä, niin sitten mä pystyn tätä taakkaa kantamaan. Mulla oli ennen, ei ole tällä hetkellä, semmoinen Ikean kassi työhuoneessa, jossa, joka oli painava. Se oli siis täynnä kirjoja ja ahdistuneiden kanssa mä käytin sellaista harjoitusta, että tota, mä sanoin, että no ota toi kassi, että toi, toi niin kuvaa tai demonstroi sitä sun ahdistusta ja tota, mitä sun tekisi mieli tehdä. Niin sittenhän ihmiset sanoivat, että no mä haluan heittää sen tuosta ikkunasta ulos – sitten mä sanoin, että no se ei ole, että tässä on niin kuin muutama sääntö, mutta että ton, ikkunan, ton kassin ulos heittäminen ei ole mahdollista. Että tota, miten sä voisit kantaa sitä sillä tavalla, että se jotenkin jakautuisi se paino sun keholle? Kun ihmiset yritti semmoista ratkaisua, että ne piti sitä kassia tältä. No jos mä pidän sitä täällä mun selän takana, että mä en niin kuin näe sitä. Ja mm. kellään ei ole semmoisia voimia, että jaksaisi kovin montaa sekuntia, edes, edes kovin montaa kymmentä sekuntia pitää mm. sitä. Ja sitten mä sanoin, että no mitä sä sitä sun niin koko keholla. Ja sitten ihmiset otti sen kassin tähän syliin, että no tässä mä sitä kannan. Ja no miltäs nyt tuntuu? No vähän, vähän niin kuin tai mä jaksan niin kuin paljon paremmin. Ja tavallaan niin kuin se, että, että, että et, et okei, tästä ei voi päästä eroon, mä voinkin koittaa rakentaa tähän uudenlaista suhdetta. Et no se nyt on tämmöinen matkakumppani. Ja sit, sit kaikki tiedätte, että niin ikään kasseissahan on ne kahvat. Sitten sit kun sitä oli jonkun, jonkun aikaa kantanut, niin mä kysyin, että onko jotain, mitä mä voisin tehdä. Ja sitten ihmiset hiffaa. Et hei, että sä voit ottaa tuosta toisesta kahvasta kiinni. Ja, ja sekin kokemuksellinen mm. tunne siitä, että sen valtavan painavan kassin kantaminen, ei sit se ei ole hävinnyt mihinkään, mutta kun me kannetaan sitä yhdessä, niin voi olla niin kuin tosi vapauttava. Ja mä ajattelen, että niin tämmöisetkin kokemukselliset asiat ja jakamiset yhdessä toisten ihmisten kanssa, niin ne voi rakentaa aidosti. Niin kuin uusia oivalluksia ja uutta suhdetta. Ehkä mun pitää taas se kassi pakata tuonne mun vastaanottohuoneeseen. Oi ku ihan, ihana kertomus. Mäkin haluan testata tota. Mm -hmm. Mut lämmin kiitos Anna-Mari ihanista, viisaista ajatuksista ja yhteistä keskustelusta. Oli tosi inspiroivaa. Mm. Kiitos myös siis ihanista ennakkokysymyksistä ja näistä kysymyksistä mitä tuli tässä meidän keskustelun aikana. Mä huomaan, että mä olisin voinut jatkaa tätä vielä pidempään, mm. mutta tässä kohtaa on hyvä sanoa, että lämmin kiitos Kati ennen kaikkea sulle, kun kutsuit ja kiitos kaikille meidän vieraille. Saatiin murtoosa teidän kysymyksistä käsiteltyä, mutta me oltiin aidosti näitä pohdittu tosi paljon vaikutti paljon tähän sisältöihin, kun oltiin läpikäyty teidän kysymyksiä valmistautuessa. Meidän WithHealthin nettisivuilta löytyy paljon artikkeleita, harjoituksia, erilaisia vinkkejä, joita voi käyttää itse omahoidossa tai sitten vaikka terapian ohessa. Käy yhdessä, katsomassa Ja ahdistuksen kanssa ei tarvitse eikä kannata kärvistellä yksin. Useille, vaikka me päädyttiin tässä hyvin syviin vesiinkin, useille riittää Hyvin lyhyetkin hoidot. Kaikille ei. Ja jos ajattelet, että, että siellä on taustalla jotain isompaa taakkaa tai pitkäaikaista kärsimystä, niin silloin kannattaa ottaa suoraa yhteyttä sitten taas psykoterapeuttitekijöihin. Eli tässä on se ero näille lyhytterapeuteille, jotka on usein psykologitaustasia meillä, ja sitten taas psykoterapeuttitaustaset. Toivottavasti sait ideoita. Tästä mitä voit itse hyödyntää oman ahdistuksen kanssa selviämisessä. Moikka!